on hienoa kääntää uusi sivu urallani uudessa ympäristössä. Haluan tuoda omat vahvuuteni ja oman persoonani Rauman lukon käyttöön. Haluan voittaa ja ainoa tavoitteeni on olla mukana nostamassa lukkoa kohti liigan kärkeä. Paras tapa siihen on tehdä itse asiat niin hyvin kuin osaan. Päivästä toiseen, jokaisessa harjoituksessa ja jokaisessa pelissä. Joukkue koostuu yksilöistä, jotka hitsautuvat yhteen. Siihen mahtuu monta erilaista ihmistä ja erilaista persoonaa, jotka tekevät töitä yhdessä yhteisen päämäärän eteen. Meidän kokeneempien esimerkillä on merkitystä, mutta menestyminen vaatii meiltä kaikilta omistautumista ja kaikkensa antamista. Hienoa päästä Raumalle osaksi perinteikästä seuraa ja yhteisöä, joka hengittää jääkiekkoa. Siksi minä haluan olla Lukko. Siksi minä olen Lukko.